Ilkka Herola, oliko näin, että uran 200. maailmankapin startti? Minkälainen kilpailu se oli? Kyllä oli joo, 200 startti ja aika sanotaan, että kaavojen mukaan, että mäessä kumpuu ja sitten koitetaan hiihtämällä tehdä se, mitä on tehtävissä. Ja ihan positiivinen hiihto, että siinä mielessä niin kuin eilisen jälkeen ihan helpottava olo, mutta kokonaisuutena tietysti on ihan aika nihkeä viikonloppu. Minkälainen merkkipaalu tuommoinen 200 kilpailu on? No varmaan merkki siitä, että täytyisi aika keksiä jotain muutakin tekemistä, että on täällä aika pitkä jo koluttu, mutta on se tietenkin siis hienoa, että on tavallaan saanut niin pitkään kuitenkin tässä olla ja sillä tasolla kilpailla, että täällä maailmankapissa on niin säännöllisesti kiertänyt ja ennen kaikkea terveen ja jonkinnäköisessä tuloskunnossa kuitenkin keskimäärin, niin voi siihen tyytyväinen olla. Leevi Mutrun uran viimeinen kilpailu. Minkälainen joukkuekaveri hän on oikein ollut? No Leevi on ollut pitkäaikainen joukkuekaveri ja tosi tutuksi tullut ja ollaan tietysti paljon niin kuin keretty pitkiä aikoja viettää yhdessä tässä niin kuin viimeisen 10 vuoden aikana. Ja on niin kuin yksi Elvis left the building nyt tässä kohtaa, että näitä minun ikäisiä kavereita ei enää sitten olekaan, että Eero on sitten jo vuoden nuorempaa ikäluokkaa, että siinä mielessä niistä nyt tuntee itse sitäkin vanhemmaksi. Ja Leevi jättää kyllä ison aukon kaikilla huumorintajulla ja muulla tähän joukkueeseen, että tullaan hänen juttuja kaipaamaan varmasti, mutta jospa niitä nyt sitten muissakin merkeissä voitaisiin tietysti yhteyttä pitää. No ilman muuta toivotaan näin, mutta minkälaisiin toivotuksiin päästät Leevin eläkkeelle, nuorena eläkkeelle? No, töitäkin on vielä varmaan tehtävä ja taitaa opiskeluhommia olla tällä hetkellä ja sitten työelämää ja tietysti perhe-elämää. Ja varmasti niin kuin aikaisemminkin ollaan jo asiasta puhuttu, kun noita haasteita on, niin silloin ne korostuu ne kaikki oikeasti olennaiset asiat elämässä. Ja niin minä uskon kyllä, että tälläkin hetkellä Leevillä on palikat hyvin kasassa, että siinä on niin kuin perhe ja läheiset ja mielekästä tekemistä, niin siitähän se kokonaisuus koostuu, että ei siinä niin kuin tarvitse ruveta mitään korjailemaan. Kiitos. Kiitos.